Jaha, terve vuo. Nyt alkaa Akko-Suomen kevätmarkkinat lähestyä. Ja onhan niitä, katsotaanpas tuosta päivää. No itse asiassa Rovaniemellä on jo ollut. Tänne on tuo 20. päivä. Tänne ei ole missään, mutta keskiviikkona on Loimaalla ja Mikkelissä ja sitten torstaina on Espoossa ja Iisalmessa. Ja minä olen tuolla Iisalmessa nyt sitten. Eli torstaina nähdään sitten Iisalmen Akko, eli sillä Valtra-kaupassa nähdään. Eli siellä on torstaina siellä Iisalmessa. Varmaan tulen silloin omupäivällä sinne kahtelemaan. Sitten seuraavaksi on sitten Kajaanissa 30. päivä. Ja sitten on tuolla Ylivieskassa on tuo ryskypäivät. Niin siellä on kanssa sitten. Niin mutta Iisalmeen nyt ensin torstain. Siellä on Valtra ja Keslat esillä ja traktoreita ja työlaitteita. Vitossalle on Valtra-malleja, Fendt-traktoria, Keslan ja FMGn traktorivarusteet. Koneesittelyitä, huipputarjouksia, tehtäiden ja toimittajien edustajia paikalla työnäytöksiä. Joo, eli nämähän siellä on sitten esillä. Valtra, Fendt, Sampo Rosenlew, Kesla, FMG, Akko Suomi, Aku, Peräkärrit, Espekord, Japaht, Tume, Vianor, Euromaster. Niitä siellä on esillä. Että ei salaamassa tavaa.